Santeri Lahtinen menee. Tässä turnauksesta, ketkä on finaalissa vastakkain? Finaalissa on vastakkain. Siellä on Teuroisten elfittäjä ja minä. Katsotaan sitten, kohta se selviää. Mut onnea peleihin. Joo, kiitos. Onne Sotala otti 3-0 voiton omassa lohkossaan voittaen Mertsin manan. Mitä sä luulet? Elfillä on toi APM aika hidas. Onhan se tärkeää päästä edustamaan omaa maata. Maa kustantaa mut sinne turnaukseen. Olisi se mukava, jos itsekin tulisi pärjäämään siellä eikä pelkästään maata edustaisi. Missä tää motivaatio on nyt löytynyt sitten? Kun mä oon niin paska, niin alkaa vituttamaan. Mites suomalainen Starcraft 2 kene? Onko siellä mitään nousevia lupauksia Velmun lisäksi? Protossero on ainakin ihan lupaava, mutta en mä usko, että se koskaan tulee mua voittamaan. Mitä sä uskot, että suomalaisilla on mahdollisuus pärjätä? Ja Asus ROG ei mennyt suomalaiset kuitenkaan ihan tappiin. Kyllä on hyvät säännöt, kun vähän buffataan Protossiin, niin Toivotaan, että tulee vihdoinkin jotain vähän parempaa tulosta.